Joo, tässä taas. No, Ruotsissakin on tilanne vähän mielenkiintoisempi, kun jossain tapauksessa Britannia ja jotkut muutkin maat kai varoittelee terroriskujen mahdollisuuksista tai levottomuuksista. Suomessa taas sanotaan kai, ettei ole vaaraa tai muuta, no tiedä häntä. Kun asiantuntijatkin on mitä mieltä tahansa, niin en mäkään osaa sanoa, miten tavallinen ihminen tässä sitten tietää, mitä tulee tapahtumaan. Valitse kai se mieleisessä kupla ja sitten katso, kuinka hyvin se täsmää todellisuuden kanssa. Mutta kumminkin. Ruotsissa on nyt se islamista tulleet jutut, niin kuin on poltettu koraaneja, niin jotain käännynnäisiä ja muita vastaavaa on tehnyt sen, niin se on vähän vaikeampi kuin, että mitä tehdään. Ja tässä on nyt, oppositio vaatii, että valtiopäivän lakivaliokunnan johtaja, tämä ruotsidemokraatti, eroaisi tehtävästä, kun se oli kommentoidu Muhammedia ja islamia sinänsä. No, se tarkka kommentti on kai, täytyy vähän kai lain, en mä tiedä, onko tämä suoraan käännetty, että me emme tarvitse mitään vuoropuhelua tämän antidemokraattisen, väkivaltaisen ja naisvihamielisen uskonnon tai ideologian kanssa, joka perusti sotapäällikkö joukkomurha ja orjakauppias Rosvo Muhammed. Eli tällä tavalla hän kommentoi. Tietysti valtamedia jättää niin kuin sen koko, että sanoit, että se haukkuu islamia ja muita vastaava. No, sananvapaus ja niin päin pois. Mutta tässä on kai sitten tulkintajutusta ja politiikasta kiinni, että Ruotsissa nyt halutaan, että tämä eroaa sinänsä. Sain nähdä, miten siinä sitten käy, että kaatuuko hallitus siinä vaiheessa. Eli ainakin äänestysvaliokunnan seuraavassa kokouksessa ainakin kai pitäisi olla sinänsä, että tämä keskustelu tulee Ruotsissa jatkumaan sinänsä, ja en tiedä, palaako niitä koraaneja edelleenkin, lupia on kai pyydetty, en tiedä, onko toteuttanut kukaan, mutta sotku, mikä Ruotsissa on, niin jo tulee olemaan paha. Pariisissa ja Ranskassa kommentoidaan silleen, että no, mitä Ranskan tapahtumia, että siellä on sisällissodan riski olemassa. Emme tiedä, meneekö Ruotsikin sitten siihen varmaan vaan, että Ruotsin väkivaltatilastot ja muut rikostilastot on aika karua luettavaa siinä vaiheessa. Ja samoin korruptio ja kaikki muu on lisääntynyt. Ja kun tilanne menee hyvin tällaiseksi karuksi, niin rupeaa äänenpainot kovenemaan, koska mikään muu ei näytä auttavan. Eli tämä on sinänsä normaalia yhteiskunnan murrosta. Eli Ruotsissakin ollaan melkoiseen sotkuun menossa tässä vaiheessa. Katsotaan, miten siinä tulee käymään. Varmaan vaan, että se luultavasti pahenee vaan. Ja sitten mä en tiedä, mihin se päättyy. Toivottavasti siihen sisällissotaan ei ainakaan, mutta riskit on olemassa. Pitäkää silmällä Ranskaa ja kaikkea muuta, että mitä tulee tapahtumaan. Hemmetin monen sotku varmasti sinänsä. Tässä kaikki. Jatko.